Olen iloinen voidessani esitellä teille uuden sytytys- ja polttomenetelmän. Tumman vihreä poltto, enemmän energiaa kaasutuspoltolla. Sama puumäärä antaa enemmän lämpöä, kun se ensin kaasutetaan ja kaasut poltetaan. Niiden palamisen jälkeen poltetaan hiili. Tavallisessa käytössä olevat tulipesät, niistä useimmat soveltuvat tähän. Kuitenkin paras tulos sekä lämmön että puhtauden suhteen saadaan aikaan sitä varten suunnitellulla tulipesällä. Se muodostuu 3 eri säädöstä. Kohta 1. Puut asetellaan tulipesään siten, että niiden yläosaan, niissä missä mahdollista, muotoillaan aukko kooltaan noin 2 nyrkin kokoinen. Myös aukon sivuille ja päälle puita, päälle tulevien puiden väleihin pienet raot. Tähän aukkoon sytyt ja niihin tuli. Mistä tunnistaa hyvän palamisen? Kohta 1. Liekin väri valkea hehku. Kohta 2. Savua ei tule yhtään. Kohta 3. Atomien voimakkaasta liikkeestä johtuen kuuluu ääni pohina. Tulipesien ominaisuudet ovat yksilöllisiä, siksi on tarpeen kokeilemalla selvittää käytössä olevan tulipesän paras sisäilman syöttötapa ja määrä. Kuitenkin määrä on merkittävästi pienempi kuin perinteisesti on totuttu. Yhdessä nämä toimet saavat aikaan palamisen aukossa kuumalla liekillä, mistä seuraa parempi lämmön saanti ja puhtaampi palaminen. Perustelut. Aukkoa ympäröivät puut hidastavat lämmön siirtymistä tulipesän pintoihin ja mahdollistaa lämpötilan nopean nousemisen aukossa. Kaasuuntuminen alkaa nopeasti ja kiihtyy hyvään palamiseen saakka. Tässä videossa käytetyn polton puumäärä yhteensä noin 5,5 kiloa, josta koivua 4,3 kiloa ja leppää 1,2 kiloa. Videossa leikkeet samasta poltosta. Polttoaika on noin 100 minuuttia. Jos palamisilmaa tulee liian vähän, palaminen vaimenee, tarvitaan hiukan lisää säädä. Mahdollisessa lisäystarpeessa kannattaa lisätä 1 isompi tai pari pienempää puuta kerrallaan, sillä useammasta menee merkittävä osa savuna pihalle, lisäten pienhiukkasten ja saasteiden määrää. Hyödyt. Puita säästyy noin 1/5 tavallisessa tulipesässä ja jonkin verran enemmän sitä varten rakennetussa tulipesässä. Aikaa säästyy puiden teossa ja polttamisessa. Luontoa säästyy enemmän lämpöä, vähemmän savua ja saasteita. Pienempi lisäystarve. Sopivalla lisäilman saannilla palaminen on tehokasta ja hyvin lämpöä antavaa. Savuun ja saasteisiin ei juuri jää aineita. Tarpeetonta luukun aukipitoa on syytä välttää, sillä ylimääräinen happi sekoittaa pahasti palamista, minkä tasoittumiseen kuluu useita minuutteja. Kohta 3. Kun kaasut ovat kokonaan palaneet, voimakkaita liekkejä ei enää näy. Hämmennä hiilet ja avaa hiilien alle menevän ilman luukkua vähän. Kun hiilien päällä näkyy sininen liekki, ilman lisäysmäärä on oikea. Tämä ratkaisu soveltuu useimpiin tulipesiin, pieniin ja suurempiin. Tosin tavallisissa käytössä olevissa tulipesissä se toimii vain auttavasti. Hyvään palamiseen tarvitaan tulipesä, minkä suunnittelussa on huomioitu panospolttoisissa lämpötilan nopea nouseminen ja siinä pysyminen. Jatkuvapaloissa on tärkeää, että lämpötilan taso on oikealta korkeudella. Näihin liittyvät vaatimukset. Kaaviossa näkyy 2 erilaisella polttotavalla tehdyn ajon tulokset, jotka on yhdistetty siten, että niitä voidaan vertailla toisiinsa. Vasemmalla näkyy lämpömäärät 100 asteen tarkkuuksilla ja alimmalla rivillä on aika minuuttien
tarkkuuksilla. Käsin on lisätty rivit 1, joka kuvaa normaalipolton ajoa, ja rivi 2, jossa on tällä toisella tavalla poltettu ajo. Tämä antaa mahdollisuuden ensinnäkin tehokkaaseen puhtaaseen lämmön tuotantoon ja toiseksi hiilidioksidin sitomiseen tuottamalla lämmöntuotannon ohella kiinteää hiiltä, joka voidaan sijoittaa esimerkiksi maahan. Etsin teollisia toimijoita tai siitä kiinnostuneita kumppaneiksi toteuttamaan tätä menetelmää käytännön tasolla. Patenttia on haettu. Lopuksi totean, kyllä Jumala on sitten viisas. Hänelle kiitos olkoon.